Kosmetologi ja kosmetiikkaneuvoja tekevät työtä kauneuden ja hyvinvoinnin parissa. He tarjoavat asiakkaalle rentoutusta, hyvää oloa, kauneutta ja virkistystä. Siis juuri sitä, mitä asiakas toivoo ja tarvitsee. Alan ammattilaiseksi voit opiskella kauneudenhoitoalan perustutkinnossa. Opiskeluaikana opit tuottamaan turvallisia ja korkealaatuisia palveluita. Voit erikoistua ihonhoidon osaamisalaan tai hius- ja kauneudenhoidon neuvonnan osaamisalaan. Työllistymismahdollisuudet ovat monipuoliset. Voit suunnata esimerkiksi hoitolatyöhön ja myyntityöhön tai jatkokouluttautua vaikkapa alan opettajaksi. Suomen Diakoniaopistossa kauneudenhoitoalaa voi opiskella Helsingissä. Ainutlaatuinen oppimisympäristömme Alppikadulla tarjoaa upeat puitteet tiedon ja käytännön oppimiselle. Samoissa tiloissa toimii opetushoitola Skyo Kauneus, jossa pääset opintojen alusta saakka harjoittelemaan asiakkaiden kanssa. Opettajat ja ohjaajat tukevat sinun oppimistasi. Meillä oppimisen pääosassa olet sinä.